Mietin tästä näin nähdäkin, että se on nyt jo varattu tämän kattohuoneesta. Mutta se on tuolla toisella puolella huoneesta, joka on paljon tuolla. Se on vaikeus, joka kymmenen. Pari minuutin päästä vaihto. Okei, pari minuutin päästä voidaan ottaa vaihto. Kiitoksia Jukka. Palataan asialle. Väärä titteli, mutta yhteistyötoiminta. Okei, valmistautukaa vaihtoon minuutin päästä suurin piirtein. Moro. Okei, sitten vaihdetaan. Ja nyt voi tietenkin mennä sellaiseen pöytään, mikä on kiinnostava, missä ei ole vielä käynyt.